alkaa tämä kamppailu olla valmista käynnistymistä vaille valmis. Tuomarina on Miikka Lähdesmäki ja avustavina Marko Hänninen, Mika Lampu. Ja näin FC Lahden Rafael on siellä Motan kanssa jo pallossa kiinni ja sitten lähdetään liikkeelle ja saman tien vastassa Länsitalon keskitys kääntyy sieltä aukolle ja siihen pääsee interväliin, mutta pallo pomppaa Motalle, Motta riistoon ja pääsee vetopaikalle, siis lähtee kutiin ja siihen pääsee vielä lähestulkoon irtopalloon kiinni. Se ryhmittäytyy sinne rankkarialueen tuntumaan, sieltä lähtee kierteinen ulospäin suuntaan, kun kolman pusku siihen, Baane katsoo minkä tulee kohopallo hänen hyppysiinsä ja siinä Joenmäki nostaa hyökkäystä. Tulee verkkaisesti puolen kentän tuntumaan, haastaa sitten jokua. Sitten löytyy Ääritalo näppärästi hakee Motan tilanteeseen ja Motta nyt on tilaa edetä. Näin myös mies tekee, löytää sieltä sitten Rafaeli, joka tulisesti tykittää, mutta tykittää ohi maalista ja saman tien nousee myös avustava lippu, joten paitsi johan tuo tilanne olisi ollut. Maantilla tullaan, Geela on tehnyt hartiavoimin töitä läpi koko ensimmäisen jakson, jaksaa kyllä painaa, vahva jalkainen pelori löytää Rafael kääntää eteenpäin Länsitalo, Länsitalo antaa mennä Ääritalo polkeen perään ja sitten tullaan sinne jo rankkari alueelle, Ääritalo kaatuu, mutta siitä ei rankkaria tulla, vaikka sitä vähän jo vaaditaan lahtalaisen toimesta. Magnus Baane siellä myös kamppailussa Ääritaloa vastaan vain hetkeä aiemmin. Siinä näette tuon tilanteen vielä. Baane hakee tuon pallon ja sitten pääsee Toivomäki Ääritalo, Motta. Ja näin tulee FC Lahti hyvin suojataan. On monen piiristä päästä nirti ja sitten Ääritalo haetaan. Ei vetä paikalle ja Ervan torjunta. Baane erinomainen torjunta Ääritalona loistavaan vetoon. Erinomainen ensimmäinen FC Lahden oikein todella huikea paikka tähän otteluun, mutta Magnus Baane 300. juhlaotteluaan pelaava intermaalivahti venyy, nostaa lahtalaista hyökkäystä, Motta löytyy keskeltä ja vieressä menisi sitten omia pelaajia, nyt syöttöjään vähän piippuun. Ja siinä oli sitten Geela tilanteessa, Motta pallaan ja tuikkaa ja siihen sitten väliin jälleen Baane. Nyt sitten Motta kiskaisee tälläkin kertaa päin Magnus Baanea, jolla jo kaksi erinomaista torjuntaa. Kääntää Ojalalle, Ojala, syöttö on huono, Rafael katkoon ja mies nousee Ääritalo olisi rinnalla. Rafael kääntää kuitenkin Motalle, Motta ottaa pallon haltuun ja mitä tekee, mies vetää! Ja siitä interpuolustus ja pelikaväliin ja pitkä avaus. Se menee kuitenkin Hämäläiselle, jonka pusku kääntyy oikeaan kaistaan Länsitalo. Ja voisi kääntää sinne vasempaan laitaan, mutta näin sekunnittikin tätä Diego da Costa. Ja hänen paikkansa ottaa sitten kärjessä Gnabry. Ja Gnabry nyt pallossa pyörättää terhakkaasti. Häneltä pallo kuitenkin kriistetään ja Inter saa sen takaisin. Ja näin tullaan vasemmalta ja sitten haastoon. Ja siitä sitten syöttö keskustaan. Gnabry kääntölaukaus ja se menee Moisenerin hyppysiin. Näppäterävin Inter-yritys koko ottelussa. Nyt menee Moisenerin. Ja sinne ryhmitytään lähestulkoon pilkun kohdalle, kun kiertäinen kulma, joka tulee ulospäin, tulee sinne Valleukolle ja sinne se menee! Se painuu sisään ja lahtalaisten toimesta erikoistilanne, joka toimii! Ja FC Lahti siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon! Katsokaapa tuota, Toivonmäen kulma lähtee, se nousee aukolle ja jatko siitä. Takatuolla paljon vaan ei tilannetta pysty selvittämään, vaan Länsitalo on päineen. Lähestulkoon Nurmen pinnassa palloa puskemassa ja onnistuu pallon puikkaamaan ohi Magnus Baanen. Ja näin Lahti siirtyy 1-0 johtoon erikoistilanteen jälkeen. Länsitalo maalin tekijänä, hän hyvin haistaa tuon pallon, joka tulee. Kuivaa, kun paikka tulee. Ja sieltä tullaan heti ensimmäisen rynnistykseen, vasenta kaistaa ja noustaan Lahden maalia kohden. Ja tullaan tehokkaasti, paikalle Ampo! Erinomainen Moisanderin pelastus! Onnellinen tuosta avausosumasta ja unohti työnteon. Nyt tullaan upeasti! Ja Baanea jälleen kokeillaan. Ono joutuu hakemaan Nyymanin oikealta, Nyyman oikealla on tilaa, Rafaelkin tulee puolustamaan, Nyyman hakee jälleen Gnabryta siinä rankkariin alueella ja tulee terävä kuti, joo ylähirteen se paukkuu ja sitten 20 minuutin aikana toisella jaksolla ollut jo pariin kertaan hyvässä tekomaisessa ja on jälleen kerran Onovo vasempaan kaistaan ja sinne haetaan puolustuksen, selustaa palloa ja se tulee perille asti ja sitten tullaan lahtelaiseen kenttäpäätyä kohden, mutta ottelun tuomarista näyttää, että rankkaria sitä ei suinkaan tulevan, ei muuta varmasti Lahden keskuspuolustus pystynyt Hampon pimittämään Joenmäen kanssa varsin mukavasti. Ja jälleen sitten tullaan kaveri päätyä kohden ja siitä vetoa ja Sala vetää enää! Nopea avaus Baanelta, se sai, nousee kuitenkin Ojalan eteen, puskee pallon. Sen löytää Nyymanin, niin Nyyman katsoo, tuikkaa pallon, Hamboa haetaan ja Hampon kautta vetää ja vetää tolpan kautta sisään! Vetää tolpan kautta pallon sisään ja tilanne on 1-1! Pallon vastustamattomasti
ohi FC Lahden maalivahdin. Moisanderin siitä mies kiskaisee sydämen kyllyydestä rintapotkun suoraan verkon perukoille. Tämä on ensimmäistä kertaa tässä matsissa lahtelaisten verkköttöröllä, kun tolpan kautta pallo Lahden verkkoon painuu. Ja hänen kauttaan paljon on pelattu jälleen pitkää palloa. Hambo Ojala kaksikko, pääseekö teko paikkoihin? Hambo kääntää ja jälleen tullaan! Ja loistava Moisanderin jälkipelastus tuohon tilanteeseen. Ei lähde kuitenkaan heittämään ja Mika Ojala pitelee päätään tuon tilanteen jälkeen. Siellä pitelee Hambo päätään ja siellä pitelee myös muut itse. Onavo Lagerblom, Rafael ja sitten nousee mukaan Hauhia. Hauhia saa pallon oikeaan kaistaan ja nousee pallon kanssa. Kääntää vielä Lagerblomin, että uudelleen Hauhia ja kova veto! Ajoi ylähirteen, se painuu! Katsokaapa tuota! Hauhia saa Lagerblomilta seinän ja siitä lähtee vasuri, joka painuu ylähirteen! Hurja kutia vaan, katsoo kauhuissaan! Ja näin vielä tulee turkulaisten kulmatähden ottelun loppuun viimeiselle minuutille. Ja sitä antamaan Duaha. Ja sitten kuitenkin 3 minuuttia on kellossa vierähtänyt ennen tuota kulmaa.